Ho, ho, ho! Tervetuloa Videopukin videojoulukalenteri ja nyt olemme edenneet jo 23. jaksoon. 23. luukku avautuu tänään. Voiko tämä edes olla todellista? Joulu on huomenna, joulu on taas. Ja laukut on täynnä kaiken näköistä mukavaa. Viime kerralla nähtiin tämmönen Road Games täältä pullahtavan ulos sitten, jossa näyttelee Jamie Lee Curtis ja Stacy Keach, australainen 81 vuoden tien päällä slasheri, jota suosittelen kyllä, jossain määrin kyllä. Tämä menee arpajaisin sitten, koska meikäläistä tämä sattuu löytyvän jo hyllystä. Näin. Mutta semmonen toinen ilmoitusluotoinen asia, että tänään, jos sinulla ei ole mitään tekemistä, niin tulehan illalla taas Videospacein live-lähetykseen kello 19 rööri. Mä siis nauhoittelen nyt vähän etukäteen, että jos kaikki menee suunnitelmiin mukaan, niin tänään kello 7 niin alkaa illalla super unboxaus. Tässä on Henkmeisterin oi superpaketti sitten joulun alus unboxaus sitten, niin joulu alkaa jo tänään Videospace kanavalla sitten, että tänään unboxataan ja ehkä otetaan pari joulutotia sitten, kyllä, että niinku semmonen on tulossa tänään sitten. Ai, mitähän täällä mahtaa olla sitten, en tiedä, mutta sen me näemme illalla sitten. Kyllä pitäisi olla kuumaa tavaraa, että älä missaa, mutta nyt 23. luukku, ja mitä se oikein voi pitää sisällään sitten, missä on meidän 23. toisiksi viimeinen luukku, ja pakkohan täällä on olla VHS:ltä se tuntuu, niin pakkohan nyt olla jotain todella päräyttävää, sillä 23. päivä on joulukuuta on vain kerran vuodessa, niin pakkohan täällä olla kovaa tavaraa. Täällä on, tuntuuko se siltä, tämä on lännen elokuva, tämä on todellakin lännen elokuva. Kosto aamun koitteessa, herra jumala, jumalan kautta sentään Videotimein julkaisu, kyllä. Tää on tuttu spakun perään. Tony Kendall näyttelee tässä The Twilight Avengers. Tää ennestään taitaa mulla löytyä kyllä tää Videotimein julkaisu. Tää on se, olis tää Kokkolasta tää Videotime. Joo, Isokatu 1, Kokkola. Puhelinnumero 968-23403. Kokkolasta kotoisin oleva tämmönen videolevityslafka, joka hommas näitä Trix-videoita sitten Ruotsista ja alkoi niitä levittämään. Se oli ensin vaan ihan Trix-nimellä ja sitten niistä ne muutti omaksi nimekseen tämän Videotime. Ja varmaankin aika lailla tämän levittäjän se valtakausi oli varmaan jostain 81 vuodesta, 82 vuodesta, aina jokin 85 vuoteen. Kunnes se sitten pisti lapun luukulle. Ja tämähän Videotime tunnetaan sitä legendaarista sarjasta, siitä niitä puuvärein piirretyistä kanneista. Olikohan se nyt niin, että tällä lafkalla oli myös yhteyksiä tuolle Eldorado-videoon sitten. Mutta enikäs, nyt mä ajaudun asiasta kyllä ja yritän sitä peitellä, että minä en ole katsonut tätä elokuvaa, vaikka tämä on ollut vuosikausia hyllyssä. Ja täytyy sanoa, että tämä on kyllä varmaan Videotimein tätä niin kuin yleisintä osastoa, vaikka täytyy sitten sanoa, että tämä on tosi siisti tämä kansi kyllä tässä. Siitä ei pääse mihinkään. Luetaan tästä kansi nyt, kun parempaakaan luonnehditaan, mulla ei tähän elokuvaan sitten ole. Kosto aamun koitteessa. Suuri kultarinnäkö on alkanut. Akrobaattiryhmä saapuu kaupunkiin samanaikaisesti, kun meksikolainen rosvokopla ryöstää pankin. Eräs rosvokoplan jäsenistä tunnistetaan Barnettin pojaksi. Barnett-suku on seutukunnan rikkain. Sheriff pidättää pojan, mutta Barnett-miehinen lähtee vapauttamaan poikansa. Sheriff-perheinen sai surmansa lukuunottamatta tytärtä, jonka akrobaattiryhmä ottaa suojelukseensa. Barnett on nimittänyt itsensä uudeksi sheriffiksi. Akrobaattiryhmän johtaja pelkää kostotoimia Barnettin taholta, joten hän luovuttaa sheriffin tyttären Pedro Serranon suojelukseen. Serrano on tunnettu kovakasvo, josta Barnett-joukkoinen saa liiankin hurjan vastuksen. No niin, siinähän on. No, ehkä täytyy sanoa tavallista
tai epätavallinen lännen spaguwestern juoni kyllä tässä filmissä. Twilight Avengers kyllä. Joo, löytyy hyllystä tämä Kokkolan kasetti, ja joten pistetään tää sitten taas jälleen kerran johonkin sitten tulevaisuuden arvontoihin. Joten tilaa kanava, jos et halua missata näitä arvontoja, joita aina sitten live-lähetyksen yhteydessä sitten pidetään sitten. Tämä tästä tällä kertaa. Jyrille kiitos, katsojille kiitos, kanavan tilaajille kiitos ja Supersäkki jäsenille ja muillekin kanavan jäsenesten iso kiitos. Ja huomenna sitten 24. jakso, mutta älä unohda myöskään tänään sitä illan unboxaussessioa sitten, kun unboxataan vähän Hankmeister Packagea sitten. Ai. Kyllä sitä hyvä tulee. Se on taattu. Mutta nyt morjes, hyvää päivänjatkoa.